Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Minulta pyydettiin tästä tragediasta videota joskus heti tämän kanavan alkuaikoina, mutta tapaus tuntui ja tuntuu vieläkin niin raskaalta aiheelta, mutta kun mä oon nyt näin pitkän ajan tehnyt näitä videoita, niin mä oon jollain tavalla saanut itselleni sellaisen rauhan kertoa jopa näistä hirvittävimmistä tapauksista. Ja mielestäni jokainen tapaus on tärkeä, vaikka kuinka hirvittävän traaginen se onkaan. Tässä tapauksessa tekijä kärsi mielenterveysongelmista, jotka sitten johdatti hänet tekemään jotain aivan anteeksiantamatonta. Mielenterveydestä keskusteleminen on erittäin tärkeää, ja avaamatta asiasta sen enempää, niin haluan sanoa, että nämä tapaukset, joissa tekijä on kärsinyt vakavista mielenterveysongelmista, niin jollain tavalla niistä on vain vaikea tehdä jakso, sillä he ovat käyneet lävitse niin vaikeita asioita, ja me emme voida ymmärtää, mikä sai tekijän tekemään jotain niin hirvittävää, mutta tavallaan heidän teot on olleet avun huuto, tai he ovat luulleet, että se on heille pako sitä kaikesta, mitä he käy lävitse. Ja valitettavasti liian usein käy juuri näin, että tekijän lisäksi siitä kärsii moni muu ihminen. Tässä tapauksessa koko perhe menehtyi perheen isäntekojen vuoksi. Tämä taitaa olla yksi Suomen pahimmista perhesurmista. Tarkoitan uhri luvultaan. Korjatkaa kuitenkin, jos olen väärässä. Muista hyödyntää Nextorin tarjous. Saat nyt ilmaisen 45 päivän kokeilujakson. Huom, tarjous koskee vain uusia asiakkaita. Uuno Ensio Suni syntyi 14. toukokuuta 1926. Hänen vaimo Lilja Emilia Suni, omaa sukua Ikonen, syntyi 11. elokuuta 1931. Pariskunta toivotti tervetulleeksi heidän esikoisen Jarmo Juhanin 27. heinäkuuta 1953. Pariskunnan toinen lapsi Jaana Maarit syntyi 3. helmikuuta 1955. Jaanan jälkeen perheelle syntyisi vielä 3 lasta, Leija Kristiina, Riitta Helena ja Sarianne. Perhe asui Muukon kylässä, joka sijaitsee Lappeenrannan ja Joutsenon rajamailla. Nykyään Joutseno kuuluu Lappeenrantaan. Uuno työskenteli Joutsenopulpin selluloosatehtaalla. En löytänyt tietoa, mitä Lilja teki työkseen, mutta uskon, että hän työskenteli kotiäitinä. Uuno oli monta vuotta säästänyt palkastaan ison osan, että saisi rakennettua perheelleen oma kotitalon, ja kun raha oli säästetty tarpeeksi, Uuno haki pankista lainaa ja alkoi rakentamaan omilla käsillään taloa perheelleen. Hän kävi samalla töissä, joten illat ja viikonloput menikin rakennustöiden parissa. Perheen talo oli yksikerroksinen talo, jossa oli ullakko ja kellari. Talossa oli 2 huonetta ja keittiö. Perhe eli tavallista arkea. Perheen 5 lapsesta 2 olivat kouluikäisiä. Uuno kuitenkin kamppaili mielenterveydensä kanssa, ja hän olikin hakenut apua. Mielenterveysongelmat olivat kulkeneet Uunon perheessä, sillä hänen isä kamppaili mielenterveyden kanssa, kuten myös Uunon sisko, joka oli tapahtumien aikaan hoidossa. Vuosi ennen tapahtumia, vuonna 1961, Uuno oli ollut hoidettavana Rauhassa. Hänen kuitenkin katsottiin olevan täysin terve ja työkykyinen, joten hänet päästettiin takaisin kotiin. Haluan sanoa tähän väliin, että mielenterveys oli vaiettu aihe tuohon aikaan, eikä sitä osattu hoitaa kuten nykypäivänä. 25. syyskuuta vuonna 1962 oli tiistaipäivä. Uunolla olisi alkanut iltavuoro tehtaalla kello 14 ja perheen 2 vanhimmilla lapsella olisi ollut koulupäivä. Uunon olisi pitänytkin saapua töihin hieman aiemmin, sillä hänen piti ennen työvuoron alkua allekirjoittaa 2 asiakirjaa, jotka koski perheen talolainaa. Perheen kodin naapurissa sijaitsi kauppa. Ja kauppias oli huomannut, että talossa ei ollut koko päivänä mitään liikettä. Lasten pyörät olivat pihalla, kuten myös Uunon mopedi, jolla hän kulki töihin, ja perheen kodin verhot olivat kiinni.
Yleensä ne avattiin heti, kun perhe heräsi aamulla. Tämän myötä naapuri päätti sitten soittaa Laurisalan poliisivartioon, sillä hän tiesi, että tämä oli todella epätavallista käytöstä, ja hän huolestui siitä kovasti. Kello 9 aikoihin illalla naapurin soitettua Laurisalan poliisivartioon poliisi päätti sitten mennä perheen kotiin tarkistamaan, ja he joutuivat murtautumaan päästäkseen sisään, koska ulko-ovi oli lukossa. Päästyään ovesta sisälle he huomasivat oven pielessä verta. He tiesivät jo tässä vaiheessa, että jotain on pahasti pielessä. Poliisit käveli ensimmäisenä pariskunnan makuuhuoneeseen, jossa he näki Lilja Sunnin makaavan menehtyneenä sängyssä. Hänellä oli yllään pelkkä yöpuku. Poliisin päästyä olohuoneeseen he löysivät perheen 5 lasta menehtyneenä vuoteissaan. Heitä kaikkia oli lyöty jollain terävällä aseella päähän, ja poliisin mukaan Uuno ei ollut tyytynyt kenenkään kohdalla vain yhteen iskuun. Lasten ja vuoteiden vieressä lojui kirves, ja poliisit päättelivät, että surma-aseena oli käytetty kirvestä. Ullakolle johtavien portaiden pielessä ollut veri johdatti poliisit vinttiin, jonka asumattoman huoneen kattoparrusta riippui hirttäytyneenä Uuno. Kun poliisit puhutteli naapuria, kertoi naapurin rouva, että perheenisä Uuno ei ole ollut oma itseensä viime ajat. Naapurin mukaan hän on vaikuttanut hermostuneelta. Naapuri kertoi, kuinka perheenäiti osti yleensä naapurista 0,5 kiloa jauhelihaa. Naapuri jatkoi ja kertoi, kuinka syksyllä Uuno joutui taas vuorotyöhön ja se taisi rasittaa häntä liikaa. Hän muuttui vaiteliaaksi. Osti entistä enemmän tupakkaa ja poltti kiivaasti. Rupesin ajattelemaan jo, että eivät taitane naapurin asiat olla aivan oikein. Huomasivat sen kai omaisetkin, sillä sunnuntaina oli Sunnin veli ollut käymässä ja rouvan kanssa he olivat puhuneet siitä, että olisi syytä viedä perheenpää lääkärin luokse rauhaan. Perjantaina sen piti tapahtua, sillä silloin olisi hänellä ollut vapaa päivä. Näin kertoi naapurikauppias Senja. Eli perhe oli myös huomannut Uunossa muutoksen, ja Uunon veli oli tullut käymään perheen kodissa, jossa he olivat keskustelleet Uunon ja Liljan kanssa, mitä pitäisi asialle tehdä. He olivat mitä ilmeisemmin sopineet, että tulevan viikon perjantaina Uuno menisi käymään uudelleen rauhassa lääkärissä, mutta kuten nyt jo tiedämme, niin Uuno ei jaksanut sinne asti. Tässä hirvittävässä tragediassa henkensä menetti siis äiti Lilja, isä Uuno sekä heidän 5 lasta. Jarmo Juhani, joka oli 9-vuotias. Jaana Maarit, joka oli 7-vuotias. Leija Kristiina, joka oli 6-vuotias. Riitta Helena, joka oli 4-vuotias, sekä Sarjanne, joka oli 2-vuotias. Yhdessä lähteessä mainittiin, että Uunoa olisi stressannut rahahuolet ja talolaina. Emme koskaan saada tietystikään tietää, mikä ajoi hänet tähän tilanteeseen, mutta oli kuinka oli, tapaus on todella traaginen ja julma. Koko perhe lepää samassa haudassa, ja tässä on kaikki, mitä minulla oli teille tänään kerrottavana. Tästä tapauksesta ei olla puhuttu paljon mediassa, ei tapahtumien aikoihin, eikä näin vuosien saatossa. Se on syy, miksi video on nyt hieman lyhyempi kuin yleensä. Kiitos tuhannesti, jos katsoit tänne saakka, ja kerro ihmeessä ajatuksesi alle kommenttikenttään.